Nuoret viettävät paljon aikaa sosiaalisessa mediassa. Haastattelimme oululaisia nuoria, jotka kertoivat, millaisia negatiivisia ja positiivisia asioita heidän mielestään on somessa. Negatiivisia asioita somessa. Ehkä just niin kuin isoin on se kiusaaminen ja käyttäytyminen siellä somessa. Se semmoinen, että ihmisiä ei enää niin kuin kiinnosta, mitä ne sanoo ja tekee somessa. Kyllä, siellä näkyy nimittelyä ja meemien tekoa ihmisistä ja tämmöistä. No, se on niin kuin kommenteissa niin kuin keskitytään siihen TikTokin, Instagramin, mikä onkaan joku reelsi, niin siihen niin kuin kaikkein negatiiviseen siinä, että tosi paljon niin kuin vaan niin kuin trollataan niin sanotusti. Ja sitten on niitä negatiivisia puolet, että niin kuin, jos vaikka kaikki luulee, että ne voisi sanoa, mitä ne haluaa ja haukkua toisia, koska ei kukaan tiedä, ketä ne on, mutta välillä loukkaa jotain aika pahaa. Se on niitä negatiivisia puolia. Siellä on paljon vertailua. Ihmiset vertaa paljon itseään muihin. Ja se tuo paljon negatiivisia asioita. No jos vaikka näkyy joku tosi hyvä näköinen ihminen tai joku tosi onnistunut, jolla on paljon rahaa, niin sitten miettii, että no miksi mä voin olla semmoinen tai että miksi mä oon noin onnistunut elämässä. No jos mä näen vaikka jonkun vaikka ihmisen, jolla on hienot vaatteet ja sitten mä silleen mietin, että mistäköhän mäkin saan tommoset. Ja silleen niin kuin alkaa heti silleen miettimään, että mäkin haluaisin olla niin kuin tollanen. Vertailee, että toisella menee paremmin kuin itsellä, niin siitä tulee ahdistusta. No positiivisina, niin sieltä löytää paljon omankaltaisia ihmisiä, joiden kanssa voi niin kuin keskustella. Se on kuitenkin semmoinen yhteisöllisyys, että sieltä saattaa löytää vaikka harrastuskavereita, ketkä on kiinnostunut samasta aiheesta. Esimerkiksi joillakin ihmisillä justiinsa on niin kuin kaveriporukka somessa, niin sitten silloinhan on kiva niin kuin justiinsa jutella heidän kanssaan, hengailla, olla puhelimitse, jne. Niin kuin siellä voi olla niin kuin avoin ja jakaa sitä omaa elämää ja sitten juuri tutustua uusiin ihmisiin, niin siinä mä näen niin kuin positiiviset puolet, että siellä pystyy olla kuka vaan niin kuin oma itsensä, jos haluaa.